Äijäsarjan ennakkolähetykseen osakilpailusta 2. Olemme saaneet mukaan tänne Valtteri Kallion, osakilpailun voittaja, joka voitti luokka 2 kilpailu 1, kuten siinä jälkilähetyksessäkin puhuttiin, että me päästään Valtterin kanssa tänne. Ja tervetuloa myös Äijäsarjan professori Frasse Alm. Morjes, morjes. Morjesta. No niin, ensin käydään, ennen kuin mennään ennakon puitteisiin, niin käydään vähän sitä kakkosluokan kisaa vielä Valtterin silmiin ja fiiliksi nyt, kun vähän sielläkin pöly on laskeutunut Valtterillakin ja voitosta sitten on päästy nauttimaan jokunen viikko, pian kuukausi ja minkämoisen fiilis siitä jäi siitä kilpailusta. Sitten kuitenkin aika näyttävä suoritus oli ihan lähdöstä maaliin asti. Ei mitään, että ihan hyvä fiilis jäi ja oli mukava taas välillä pärjätäkin, että motivaation kanssa on ollut ongelmia, niin no luulin, että sitä sai lisää, mutta en ole nyt kuukauteen oikein ajallutkaan yhtään mitään. Mutta kisa meni yllättävän hyvin, vaikka oma kisavauhti oli silleen keskinkertainen siinä, mutta ainakin se oli nopeampi kuin muilla. Joo, se yleensä riittää. Ja siinä nyt oikeastaan niin kun, käytiin vähän sitä Harrin kanssa läpi niitä tilanteita ja sen radan niitä semmoisia oikaisurangaistuksia ja muita. Oliko sulla monta kertaa lähellä lipsahtaa vai menikö koko ajan ihan puhtaita linjoja? Ei siinä lähellä käynyt oikein. Pari kertaa meinas vikassa sikaa, niin se lähtee vähän lapasesta silloin, kun tarvi koittaa repiä eroa siinä alkuvaiheella, mutta muuten aika lailla silleen puhtaasti meni, ettei siinä hirveästi tarvinnut sitten rykiä enää, kun Toni jäi siinä tulpaksi ja piteli siinä Roopen ja Ullan takana, niin ei tarvinnut ihan hirveästi puristella. Pääsit ajaan hyvin siinä kameroiden ulkopuolella, niin ei ollut semmoista painetta, kun seurattiin tosiaan siinä aika paljon Toni ja Roope ja muiden siinä taistelua sitten siinä takana. No nyt sitten ollaan menossa kohti kakkoskilpailua ja siellä nyt sitten Le Mans ja Raili, eli Raili prototyyppi autona ja tämmöinen vähän vanha Legacy-auto, johon sinällään päivityksiä nyt enää hirveästi ei tule, mutta on aika semmoinen tykätty ja yleinen auto ainakin ollut meillä tuossa ihan kun kaveriporukalla on ajettu, niin mitä mieltä Valtteri ja Frasse on niin kuin tästä valinnasta? Annetaan Valtteri aloittaa, kun se on kuitenkin viime kisan voittaja. Niin. Ei siinä mitään. Railin on ihan jees, aika mauto ja hajuto sillä omaan makuun ja ratavalinta pysyy samassa tasossa kuin edellinenkin, että ei missään tapauksessa ole mun mieleen, mutta viimeksään se toimi hyvin, niin ehkä tälläkin kertaa sitten, vaikka ei yhtään sitä radasta tykkääkään. Niin. Eli toistat ittees, eli harjoituksissa ajat vähän mitä sattuu ja sitten kilpailussa niin ajat karkuun. No melkein. Olin mä yksissä harjoituksissa 3. nopea, mitä mä ajoin viime kerralla. No mennään vähän syvemmin siihen, eli ennakoista kun puhutaan, niin eli 9 kierroksen kilpailu on meillä, kisan kesto on siinä noin 35-38 minuuttia, varmaan tulee olemaan se kilpailun kesto, ja se mennään niin kuin ilman mitään varikkopysähdyksiä, pyrähdyksiä ja muita, ja niin kuin Frasse tuossa alkuun, kun juteltiin tuossa ennen studioon tuloa siitä, että kerropas ne omin sanoin vielä, miten se oli, montako mutkaa oli ja miten se meni. No joo, eli radan pituus on 13,63 ja mutkia on 38 ja sanotaan näin, että niin ratin takana välillä tuntuu oikeasti, että on vähän jopa tylsääkin. Hirvittävät imut on autoissa. Ja nyt kun oli ensimmäiset harjoitukset, niin siinäkin 2 kaverusta ajeli vaihtain paikkaa, eli ohittivat toinen toisiaan. Ja tietysti se voi luoda kyllä semmoisen pienen jännityksen sinne loppuun, eli kenellä sitten oikeasti niin kuin se taktiikka pelaa, että malttaa, pitää auto ehjänä ja sitä kautta niin tekee sen oikein ohituksen viime hetkellä, että tulee olla kyllä tiukkaa vääntöä, että saa nähdä miten käy. Mitäs Valtteri, minkämoisella taktiikalla, Alastaro kumminkin sulla tiiminä ja aika monta kuljettajaa on siellä, niin millaisia lähdetään, voiko yhtään mitään paljastaa, millaisia lähdetään taktiikoita pelaan, että millaisen suora sitten niin sanotut imuttelut sieltä, kelle ne haetaan? Ihan samalla lailla kuin meillä yleensäkin, eli ei mitään ihmeempiä, että tapellaan sen mitä keritään ja kolaroidaan keskenämme niin kuin yleensäkin.
Sitten tietenkin, jos menee oma kierros pieleen, niin sitten voi vetää kaverille, jos sattuu olemaan lähellä, mutta ei meillä ole ollut oikein tapana semmoinen, että hirveämmin tiimipelejä. Että viime vuonna varmaan F4 silloin kotasa, niin silloin pikkasen vedeltiin toisillemme kierroksia. Mullakin oli varmaan 1,5 sekkaa liian nopea kuoli ja sen jälkeen kolasin kiviojan mettikköön ja itteni, niin siinä oli tulos, mitä tulee tiimistrategioilla. Että kova kilvan niin. Vaan. Aikaa jo 20 minuuttia, kuitenkin tälle radalle aika lyhyt aikaa jo, eli siinä ehkä sillä viimeisellä kierroksella kuitenkin auto kevenee koko ajan, se tulee varmaan siihen aikaan jo viimeisellä kierroksella se paras aika, ja uskoisin, että aika kova ruuhka tulee siinä heti lähtöön sitten, kun sinne aikaa jo lähdetään, se nähdään sitten siinä paljon, kun saadaan ilmoittautumisia. On nyt joka tapauksessa yli 60, en katsonut ihan tarkkaan niitä luokkajakoja, miten se jakaantui, mutta uskoisin, että aika puolet oli jo tässä vaiheessa, eli voidaan saada jopa 40 gridi lähelle molempiin luokkiin, niin aika jos täytyy kyllä onnistua heti nappiin, eikä saa kyllä tosiaan niihin kanttareihin autoon siinä alussa rikkoon. Ja mites Fraste, siellä ykkösluokassa, niin tänään vähän jo siinä pääsitte, harmi siellä oli kyllä vähän setup-erheitä johtuen allekirjoittaneen kömmähdyksestä, mutta pääsitte ajaa vähän treeniä, miltä vaikutti, oliko siellä taas haaket ja samat naamat siellä kärjessä? No nyt ei ollut Junnilla eikä ollut Haakea kumpaakaan, eli oikeastaan tämän päivän eka yllättäjä oli Saastamoinen, eli viihtyi oikein hyvin siellä ja vielä kehuskeli, että on niin kuin kaikki istuu kohille, että se voi olla ihan jopa aika hyvä yllättäjä siellä. Kyllähän Haake tulee ja Junnilla, kun ne pääsee sinne ratin taakse, niin kyllähän ne kovaa vetää, että ei siitä kahta sanaa ole. Heimani oli vähän vielä jopa mun mielestä ehkä niin kuin nukuksissa, mutta kyllä mä luulen, että ei se marssijärjestys hirveästi muutu. Saastamoinen voi olla vähän musta hevonen siellä. Joo, hienoa, että tulee. Jamppakin on ollut meillä monta vuotta mukana ja ajaa tosiaan siellä rataketuissa myös ja on jo ikämiesporukkaa. Ja hyvä, että siellä voittajat vaihtuu. Oliko tulokkaista porukkaa miten ajamassa muuta kuin Heimanni? No, tässä mä katson tällä hetkellä, niin tää on jo niin kuin 3. veto, mitä jätkät vetää. Ja täällä taitaa olla semmoinen 25 ukkeliä vetämässä ja täällä kyllä on niin kuin Hautamäki itse asiassa on niin kuin 3. aika-ajoissa ja Huttunen on 4. Kurkipää 5. ja sitten nopeamman kierroksen on vetänyt taas sitten Aspi ja Raitoniemi on siellä taas sitten 2. tosi pienellä ero 0,1. Ja sitten kun ajatellaan kuitenkin radan pituutta, niin ei siinä tarvitse kuin yskästä, niin mä luulen, että se on niin kuin siinä se ohitus. Joo, uskoisin, että tällainen ainakin treenissä päin kun ajetaan, niin on aika tylsä, mutta uskoisin, että sitten kun mennään semmoisessa 10-15 nipussa niitä pitkiä suoria, niin mitäs mieltä Valtteri, niin kun, että silloin välttämättä ne ei tunnukaan ne suorat enää ihan niin pitkältä? No, riippuu ihmisestä. Joillain se tuntuu. Että siihen on syysä, miksi ei ole mun suosikkiratoja, mutta varmasti siitä ihan hauskaa possujunailua saadaan ja jonkinnäköistä vääntöä sitten. Niin, mä luulen, että varmaan suurin juttu on siinä, että nyt kun päästään imuissa ajamaan, niin sulla voi olla se sekuntikin siinä eroon, niin se imu ottaa takas kiinni ja sä pääset tavallaan ajaa sitä jonoa siinä, mutta jos sä teetkin jonkun virheen, otat esimerkiksi rajaylityksen ja saat slowdownin ja sä oot ulkona siitä ryhmästä, niin sä et aja enää millään kiinni sitä. Niin se on varmaan se suuri juttu, eli ilman virheitä ihan samalla tavalla kuin Valtteri ajoi ensimmäisen kisan, niin niinhän se meni ihan yksinään siellä ajeli ja saman pätee täälläkin, että vaikka ajetaan ryhmässä, niin sun pitää pysyä siinä ryhmässä, että sä et pääse irti siitä. Karkaa sä et pysty. Se on vaan niin kuin se, sanotaanko ehkä vaikein. Ja siinä joutuu oikeasti vähän miettimään ja taktikoimaan niitä, että miten ajaa. Ja otetaan koppia tuosta sen verran, että mä veikkaan, että ratkaisun paikat tulee kuitenkin oleen siinä ne radan alkuvaiheen kaarteet. Uskoisin, että näyttelee niin kuin 2, 3, 4 mutka ja sitten ne 6, 7, 8 ja 9 mutka tulee olemaan varmaan semmoisia, vai 8 mutkakohan se on, kun lähdetään siihen lyhyelle ensimmäiselle takasuoralle. Mitäs Valtteri ja Frasse veikkaat, mikä tulee olemaan se ratkaisu, millä sitten se voitto ajetaan?
No nyt tehtiin hieno ohitus tokan vika sikaa niin kuin tullaan. Eli viimeiseen sikaan niin kuin tullaan, niin siinä on semmoinen pieni nopea sika, niin tavallaan mikä on vähän niin kuin suoraksi ajettava. Siinä tehtiin tänään hieno ohitus. Eli on se joka paikassa tätä rataa melkein, että ei niin kuin... Nyt on enemmänkin se, että miten sä rytmität sen, että missä sä oot. Ja riippuen kenen kanssa oot, niin pitää ajaa auto vähän leveäksi ja sitä kautta kyllä ohituspaikkoja on paljon, että nyt oli Tsige ja Loimakoski oli just ajo kisaa tuossa, niin vuoroi vieraissa johtivat siinä ja 0,1, 0,4 ja en mä tiedä sitten edes kumpi voitti tällä hetkellä sen, että kyllä maltti, mä luulen, että se on varmaan se, millä voittaa. No, sitten vielä käydään sen verran läpi konseptia, eli niille, jotka nyt on tullut ajasarjaan mukaan vasta tässä kohin, eli me tosiaan tullaan ensi maanantaina 19. päivä 2. on meidän kilpailu, ja kello 20 Moottoriurheilu TV:llä YouTubessa alkaa meidän live-lähetys, ja sieltä sitten josta parikymmentä minuuttia aikaa ja sitten meillä on se tosiaan se 9 kierroksen kilpailu ja kakkosluokka. Meillä aloittaa nyt sitten tuon kakkoskilpailun, ja sitten ykkösluokan kilpailu starttaa siellä jolla kello 21, ja sitten 21.20 sitten oma 9 kierroksen kilpailu, jossa varmasti nähdään tiukkaa vääntöä, niin kuin tässä nyt on juteltu, niin pitkin rataa, ja tulee olemaan tosi tiukkaa se, että uskon, että letkaa ei ihan hirveästi venähdä ainakaan sitten kärjen osalta, ja tosiaan kun alussa ei ole oikein mitään hyötyä hirveästi kauhean kovaa yrittää yksin karkuun, niin yritetään saada pitkästä tylsähköstä radasta sitä kautta viihdyttävä niin kuljettajille kuin yleisöllekin. Ja nyt kun me on saatu Valtteri tänne, ja Valtteri pääsi vähän kehaseen ja kiitteleen yhteistyökumppaneita siinä lähetyksenkin jälkeen, mutta ykköskilpailussa, mutta nyt olisi Valtterille vielä semmoinen kiitoksen paikka suotu tähän, että ja miten kannustetaan kaverit ja muut kattoon sitten kilpailua 2 ensi maanantaina. Ei mitään. Kiitetään nyt taas kerran tiimiä ja yhteistyökumppaneita, kotiväkeä ja mummoa nyt eritoten, kun kaikki kattoo, niin se pitää aina mainita. Ja kattoo varmaan tämänkin ennakkolähetyksen. Ja ei mitään, toivottavasti tulee taas paljon väkeä kattelee kisaa, että ihan mielenkiintoista touhua ylipäänsä toi simukilpailu ja moni yllättyy aina, että kuinka mielenkiintoista se onkin ja varsinkin jo sitäkin, että ylipäänsä, että siellä on selostajat ja se näyttää niin hyvältä toi lähetys, että kovan työn toi Rintamäki tehnyt lähetysten eteen niin tälle kaudelle ja siitä nyt tulikin hirveästi kiitosta tutuilta, jotka katsoi ekan kisan, että älyttömän hienon näköistä settiä ja toivotaan, että mahdollisimman moni tulee katsoa sitten maanantaina taas, että mitä siellä tapahtuu. Mun voittoa ei tarvitse ainakaan varmaan katsoa, mutta katsotaan nyt mitä tapahtuu. Ja kyllä sitä yleensä kun sattuu, että se hyvä flow lähtee päälle, niin se yleensä saattaa kantaa aika pitkällekin. Otetaan semmoinen tähän vähän uutena, katsotaan sitten jälkilöylyissä kakkoskilpailun jälkeen, niin veikkaappas Valtteri, sä ykkösluokan voittajaa ja sitten Frasse veikkaa kakkosluokan voittajaa, niin katsotaan meneekö sinne päinkään. Vaikea kysymys. Olisiko siellä Haakella vähän sukan varteen jäänyt siitä Magnikuurin vääntelystä, voisiko se olla Junnilalla flow uudestaan, voisiko se olla se jamppa, mitä äsken tuossa puhuttiin, jos Saastamoinen saattaisi yllättää, Hautamäki, siellä on se, näin niin ekontreenin kautta aika vaikea hakea, mutta jotain nimiä, niin katsotaan, saadaan vähän nostetta. Voidaan sitten vähän lähetyksessä, että katsotaan, että ketä Valtteri veikkaa. Mä tiedän, veikataan vaikka Kurkipään Mikaa, kun se on kuitenkin tiimikaveri isäukko, niin pistetään sille veto ykkösluokkaa ja kakkosluokassa vaikka Suoknuuti. No kakkosluokkaa, niin kai se täytyy kääntää vähän oman tiimin juttuun, mutta Tsike on jo kovaa äsken Loimakosken kanssa, niin mä heitän semmoisen mustan jutun, että jos se Loimakoski olisi tällä kertaa ja
ja tulisi ja yllättäisi. Ja niin ykkönen niin on kyllä tosi vaikea. Se on tietysti minä, mutta no ei. Ehkä Haake joutuu vähän puristaa vähän enemmän nyt tässä, ja hampaakolla on niin paljon, niin mä luulen, että Haake tekee kaikkensa, jos pysyy radalla. Niin pannaan Haake tällä hetkellä siihen ennakkosuosikiksi. Noita kuskeja kun pitää nostaa ylös, niin otan tuosta Frassen kopista kakkosluokkaan, eli Loimakoski, eli alias Huimakuski. Ja katsotaan miten sitten Huimakuskilla menee kakkoskilpailua, se nähdään tosiaan maanantaina. Ja kiitetään kaikkia, jotka on olleet mukana katsomassa ennakkolähetystä ja tulkaa katsoa meidän lähetystä maanantaina. Ja meiltä tulee näitä ennakoita ja jälkilöylyjä tasaiseen tahtiin. Ja kisalähetykset aina kerran kuukaudessa, joka kuukauden 3. maanantai. Ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin palataan jälkilähetyksen puitteissa näiden asioiden ympärille. Kiitos kaikille. No, moro. Kiitos.